Niin monesti vannoin, etten unohda sinua milloinkaan. Mutta lopulta sinäkin tulet haihtumaan. Aikasi olet olkani takaa katsellut tätä hiljaista elämää. Mutta en jaksa olla hiljaa nyt, enkä sinua miellyttää. Niin olet rakas muisto vain. Niin olet rakas muisto vain.
into war like a pagan, into life like a child, to abattoir like a vegan, crucified by your mind. The uselessness of your weapons, contradictions you can't deny, the self-obsession in your efforts, things you fail to leave behind. Thank you.